Oli sori. Niin, sori, mä unohdin taas kertoa, tai niinku sanon moro tokas jaksossa. Mitä helkkari, kuole. Jos sä ammut mun tapaamista. Hyvä poika. Noin. Eikö osu? Mä haluun nuoliin. Eli moro, eli taas unohdin sanoa äskeisessä jaksossa. Välillä jää sille, no kun mä aion ostaa koko version. Mä tiedän, että bändikän, mutta se on hyvä. Jos te osaatte muotoilla video tarpeeksi silleen, kyllä siihen saa hitsin helposti HD. Enää vielä 6 blokkia. Sitten lähdetään menee. Kivikirves olisi kiva, mutta kun sais timanttikirveä. Onks F3 vielä toiminnassa? Mikä kerros? 67. Vielä tää blokkia lähtee. Noniin, takas kotiin. Jos mä löydän. Vois tappaa noit chickeneit vähän tossa. Sanon chicken. Chicken. Meidän koulussa ei oo koulunörtit, on vaan tällä koko ajan. Chicken, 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 chicken. Tökkii kepeys. Chicken. Mä koulunörtti. Hitto mä olen. Mä en oo koulunörtti. Saatana niinku toista eräät. Hieno. Sano. Ne vaan sanoo koko ajan, hieno lätsä Hermanni. Ihaaks tosi. Hienompi lätsä kuin niillä. Niillä on joku. Tämä mikä tää oli. Niillä on joku semmonen. Missä lukee, että minä olen munampi. Epäilyttäviä tekstejä, mutta käydään tappa vielä nuo bossut, niin mennään. Kivimiekka hajoo just. No okei, täällä on onneksi metsä lähellä, ettei tässä ole hätää. Noin, se kuoli 2. Onneksi olkoon possu. Päästetäänkö ei ekana. Eka possu tässä. Valotaan, älä juokse karkuun. Et juokse karkuun. Noin. Hei, missä se... Mä jaksa syödä noit normaaliruokia, kun niitä ei oo vielä niinku uunis laitettu käymään. Ai tuolla yksi. Mä hakkaan sitten vaikka kädellä niitä possuja. Koska kivimiekka menee näköjään mäsäksi. Jos mä lyön tota, niin mä rakennan. Mä haluan lyödä semmosia spidereita, ketkä hyökkää mun... Tai ketkä ei hyökkää mun kimppuun. Vois muuten tästä ottaa vähän noita siidejä. Vois tehdä kohta farmin, kun saa vähän ekoja ironeet. Mä ajattelin, että ruokatapullahan tässä pitäisi olla. Tässä alussa, eli farmi. Tehdään niin kuin seuraavassa jaksossa. Mennään vähän mainaamaan ja hakitaan ironia ja sitten farmi. Tai voisi tehdä tää ulkopuolellekin, vaikka nyt. Okei. Siinä on vaikka päivän aihe. Ja vielä 1. Tuolla. No, en mä sitä hae. Ai, sinne meni kivimiekka. Hakata toi vikapossu kädellä. Vikapossu aina anteeksi. Pitää hakata kädellä, että sä kärsit. Sä oot söpömpi kuin toi hämähäkki, jumalauta. Vittu. Noni, kuole. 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 Vihdoin. Mä luulin, että mä löin jotain. Ei vittu, nyt ikää. Nyt juostaan kotiin. Mä en syö omenoita, koska mä säästän, että mä saan näitä... Se on tuon puun lähellä. Laavaakin vois hakea. Ei oo... Hei, muuten vois tehdä... Tää mikä tää oli? Ei kaktusfarmi. Vois tehdä nää kaikki farmit nopeen. Hankitaan vaan ainekset ja farmit pystyy ja sit. Pitää vielä löytää vettä. Perkele. Mut sit mä löydät toisaalta kotiin.
Mennään suoraan kotiin. Joutuu parkkauraa ilman lihaa. Ei hitto. Kuolee vielä nälkää, saatana. Tehdään tommonenkin farmi. Minä lopetetaan yksi. Ainoa. Ainutkertainen. Ai, 12. Noni, vielä 10 tämmöstä. Noin. 8 jäljellä. 7. 6. 5. 4. 3. Ai täälläkin on tätä normaalipuuta. Mä en tiennyt, että sitä voi kasvaa viidakkoon. Tonne se tippuu. Noni. Nyt nopee tonne kotiin. Saakeli. Joo, eli ehditään ehkä vielä tehdä yksi video ja tää kestää vielä 3 minuuttia. Nyt yritän katsoa paljon kelloa, että... Ei mulla ei ois furnace. Vois tehdä heti 2. Ainutkertainen. Noin. Vielä toinen furnace. YK. Voi paistaa 2 eri lihaa siinä. Nopee tohon ja tohon. Ton on niinku ton verran. Ton menee noin. Ton menee noin. No ei ehkä ihan kaikki noin. Ehkä ei noikaan. Ihana pihvi. Yhden kanankin vois syödä. Ihana kananpihvi. Syödetään omena, kun ei oo vielä goldia. Nyt mennään tekemään noin farmit. Sänky tehdään kohta, joo, noin. No joo. Tarvii nopea 2 stikkiä. Cobblestone ei sit oo. No pitää tehdä joku mainausreissu joskus. Tehdään vaikka tohon tommonen hieno. Noni, sori. Eli varmaan se farmi jää tohon ensi jaksoon, koska on noin vähän aikaa. Eli... En oksentanut. Mutta... Se on sillä sipulia. Sanotaan ihan just moro, että katsotaan on nopeutunut chestiin ja paljon tuolla. Noni. Moro.